Tervetuloa asuntoesittelylle Jätkäsaareen. Ollaan osoitteessa Kanariankuja 4 ja esittelyssä 38 neliöinen yksiö lasitetulla parvekkeella ja asunto vuokrataan kalustettuna. Otetaan kierros tästä huoneen puolelta, eli todella isokokoinen huone. Siistit pinnat kauttaaltaan ja asunnossa sitten avokeittiö, jossa induktioliesi, kiertoilmauuni, mikro, astianpesukone löytyy integroituna ja jääkaappipakastin sitten löytyy tuosta kaapistojen vierestä. Katsotaan kohta noita eteistiloja tarkemmin. Käydään katsomaan tuo parveke ensin, eli tuossa on liukuovi. Ja sitten parvekkeella niin mukavasti tilaa, löytyy valmiina parvekekalusteet ja tosi rauhaiset kivat näkymät, eli tuohon eteen niin joskus tulevaisuudessa sitten rakennetaan puisto, mutta se ei ole vielä ajankohtainen. Huone vielä tästä suunnasta näin. Ja sitten päästään kurkkaan tuo kylpyhuone. Eli säilytystiloja löytyy tosi hyvin tästä eteisestä. Ja kylpyhuone sitten tästä oven vierestä. Ja kylpyhuoneessa sitten kans hyvin tilaa, pyykinpesukone valmiina. Löytyy peilikaappi ja sitten lisäkaapistoja siinä edessä. Tosi kiva, kodikas yksiö. Jos kiinnostuit, niin jätä hakemus. Mä katson ne läpi ja kutsun sitten esittelylle. Kiitoksia.